Se on 3 viikkoa myöhemmin ja moottori on tällä samalla mallilla viimeksi ja tosiaan yritin tilata nämä uudet kiristimet tähän moottoriin, että saat mä kasattua. Vaikka heti sen edellisen kerran jälkeen tilasin, niin mä koronan takia niin eihän ne kerkineet perille tähän mennessä. Mielestäni vähän tulla hätää käteen tämän homman kanssa, että mennikö tämä taas 3 viikkoa eteenpäin tämä kassaminen. Onneksi tuolla Oulusta tuo harrastajapiirit se toimii sen verran hyvin, että sain käytännössä uudet kiristimet haettua. Mä oon yhden tuon nokat kiinni leiponeen käynnistyksen verran ollut paikalla, että se näkyy, että on ne niinku jotakin pyörinyt siellä, mutta nämä on käytännössä uudet nämä kiristimet tai siis nämä ohjurit, niin tämä on näillä läjiä tämä vehe, eikä tarvitse noita, missä on nuo klipsit murtunut, niin pistää paikalleen, niin. Se on Pasin videokanassa, kun Pete oikein kiinnostaa klubailla välissä satana, että mitä tekee. Eikä sillä ollut kameraa. Pasi lähtee tätä pois, tulee seuraavan kerran, niin vittu napskaari. Sanotaanko, että ne ihan yhdessä illassa ei tullut. Ei, mutta niinku videolta näyttää siltä. Niin, että lähdikään mä kotona ja tuli takaisin, niin lapsilla oli kahdesta sisällä. No se jenkkiohjelmissa ne yleensä näyttää, että ne tekee niinku yhdelle iltaan aina ne turvakaaret kaikki vehkiä siinä maalattukin vielä. Niin. Saisi olla useampi hitsaa, mutta toinen tekee putkia ja toinen hitsaisi koko ajan. Mutta monellahan niin ne tulee niinku vääntävät suorilta ne putket malliin. Niillä on mitat ja kaikki semmoista. Voin sanoa muutaman kerran, kun tänne kölisi tuolta alta ja sitten kun tikkuli olisi vittu, että virkelee ja näin saatan tihiin. Vois joku jolle Millä nää suurimmaksi osaksi nää itsensä? Vähän semmosia, kun välillä loppu kiinnostus, esimerkiksi nämä on veetty mikillä ihan kokonaan, mutta mahdollisimman paljon näitä. Täällä on ihan, tämmösethän oli nähty, että nämä on ihan mikillä, no nähtiinhän sen jälleen. Suurimmaksi osaksi on koettu nämä putket tikillä, vaan nämä oli semmoista ähännystä, tämä tuosta ovialusta tikillä. Missä tämä maalattiin? Se tuo Pellika Anssi tuolla Havanalla maalasi sen. Se oli halpa maalaus. No. Mä katsoin silloin joskus IP:stä löysin 300 ne Porpetin vanteet. Porpetin A, just se 16x9 setti. Mikä maksaa joku tonni yleensä. niin. Se Anssi välttämättä halusi multa ne löi vanteet, mutta sillä on rahaa ostamatta. No maalaan mulle tuo auto, niin saa ne vanteet. Se oli 300 € automaalaus. Niin, kun tää on kumminkin hyvällä pinnalla. No niin, itehän mä tein pohjat siihen, mutta sitten kumminkin, että se sillä Havanalla maalasi ihan. Katsoppa tuota sun peiliä, kun sanot niistä kommentoisista. Niin, siinä on sitä hyttysiäkin vielä. Ei se voi olla sitä katoastakin, kun mä oon tähän. Niin. Sillä on reikä jos. Minä en polta kumina. Tällä on kumina. Ei koskaan. Pyöräkoteella kun maalasin, niin vielä sitä oli sitä kumia. Sehän on ihan normaali. Kun mä en tehty niiden viime kesänä ne kesäriittää, niin kyllähän ne. Miten se löytyy siitä? Niin. Ne kolovia hakemaan ja ujoihin mitä me tuossa hakee. Meikä hirveänä sanoo, että Ootkopa siinä nähnyt? Mitä? Tää erkkari rullaa. Tuossa on yksi erkkari rulla. Ei sähköteippiä. Ai jaa. Vaan sitä kannasta. Sitä en oo nähnyt. Tämä on ihan turhaa slaa. Mä viikkimään tätä teippiä. No, eihän tämä tee mitään. Se ei pysy edes siellä, mihin se on tarkoitettu se teippi. Se kun aukoo noita vanhoja sähkörasioita, mihin pyörätty sitä erkkaria, niin se on sielläkin pyörinyt mytyksi sinne rasian pohjalle. Mulla on tarkoitus tuoda teille niitä elektroneja, mutta älä mä muista. Tästä sitten särkis. Seuraavaksi. Toivottavasti tämä Athena ei rupia vuotamaan. Toivottavasti vuotas. Mulla on vuotanut kaikki satana. Joo. Tuo mikä on ollut iät ja ajat tuolla, niin se ei oo vuotanut.
Ei kai se. En minä myy sitä. Niin tuommoisen. Niin. Ei vaan siis silloin kun se oli ajossa. Niin 10 tonnilla. Niin. No. Joku pari vuotta aikaa. No silloin kun se oli ajossa. Mutta olihan se vitu siisti. On. On katse vieläkin. Miksipä se siitä on mennyt? Vanteet pitäisi vähän kunnostaa. Itse jos miettii sillä, niin jos kurssisti 3-6, niin mä sitä 10 tonnia. Aina kolmoset hän on muuten. Missä on mun pitemmät 100 kädet? Oo, kasvaa paha tällä. En olekaan nyt tunnustanut mikään epäilyttävältä. Se on sitten kun... Voi! Kokohan tällä lohko roskii sitten, kun siellä on kato time-sertit jo olemassa tuossa. No on mennyt 2 kesää, me suhtattiin tuulista. Sitten menee kolmannenkin. Ei kun nyt tarvitaan uudet taas kautta. Niin. Yhdellä kaikki. Mä saan tämmösen hatun ostuttua uuden, niin edetään vaan viimeisen irti. Mistä ne tahtia? Eikö toi enää maksu silloin kun mä ostin? Mä oon joku 5 € kappaletta tuo setti. Nyt oli 6 €, että mä oon pelkkä hattu siitä. Paljonko tuo koko setti? Mä tein se on. Mä en tiedä, sitä oli joku virhe. Se oli joku ihme, mikä se oli Black Friday tarjous silloin. Ei se ollut Black Friday. Eikö joku se oli kumminkin? Niin se. No mä muistan, siitä oli joskus puhetta ja mä ajattelin, että nyt tuli itsekin ihan vai. Oli tässä muutama, nämä ei vaan ollut hyvät niin koloon, niin soveltuu. Ja sitten kun näitä pitkejä mulle ne riikkii, ne riikkii. Ne ei ole jääkin meistä lähtee. Sielläkin ne kannattaa muistaa. Älä nyt sillä on päästä uudessa. Olisikohan se siinä? Niin, ois se ollut ehdottomasti tuohon tähän saaren silloin kun se oli niin... Alannut, en mä ajatellut tähän ikinä enää paljon vetoja tulee tähän vehkeeseen silloin. Mä vaan ajattelin, että pistää ahtimen, kunhan se nyt kuulostaa hienolta. Ei. Suurin syy, että miksi ei saa autoja aheta, kun se vaan kuulostaa Ja hieman. mulla piti tulla talaa. Anna se katsotaan. Tuliko se? Siinä on lommoja muutenkin, kun siinä on joku idiootti hyppinyt katoamassa. Tuo on justiinsa, kun tuo tekee ehkä niinku kerran vuoteen noita ihmetemppuja. Ja se on yleensä just pimmerpartyillä. Niin. Mutta mä en tiedä sitten, että tuo jotenkin vissiin siitä lämmöstä. Ja nyt Se- on auringossa. Niin kato, se tuohon aurinko paistaa tuohon taakse, niin se taas tilttäisi. Se Kalajoella, kun se aurinko paistaa koko ajan, niin se ei siitä niinku tykkää yhtään.
Näin. Vittu, tää on kyllä nähty. Tää on näppärä. Mä oon tehnyt varmaan 300 kertaa. Mitä vittu? Mitä tämä nyt sekkoilee täällä? Nytpä se on sitten aika melkein puuttua tämä pakosarja kiinni tuohon moottoriin, niin kun nostaa sen paikalle, kun se on helpompi irrallaan pistää mitä tuolla autossa paikallaan. Vaan tässä on tosiaan mulla tämmönen Revon Motorsin tekemä pakosarja, tai jaettu pakosarja. Eli nämä 3 menee tälle puolelle ja nämä 3 tänne puolelle. Ja tämä oli tarkoitettu semmoiselle turpolle, missä on sisäinen hukkaportti, mutta tuossa mulla kun sitä ei ole sen ulkona hukkaportti, niin piti tehdä tämmönen hukkaportin paikka tähän pakosarjaan. Ja tällä ei oikeasti, tästä ei mistään muualta mahtunut menemään nämä putket, sillä tässä kummastakin putkesta tulemaan kuin tämmönen ihme vänkyrä tämä ja sitten tämä toinen puoli tästä suoraan. Niin tämä on sinänsä toiminut tämä ratkaisu, mutta se, että kun nämä hukkaportin lähtö tässä oikeasti olla sillä, että se aika lailla suorilta se pakokaasu pääsee menemään suoraan tänne hukkaportille, että se pitää nuo ahot hyvin kurissa, mutta varsinkin tämä toinen on niin surkiisti vähän niin kuin väärään suuntaan lähtee täältä, niin se täällä on tahtonut olla, että tahtoo aina ne ahot karkailla ja tai ainakin ne joku tyyli 0,8 on ihan ehdoton minimiahto, mitä tällä pakosella pystyy vaikka kuinka löysää jousta pistää, että se väkisellä nousee ne ahot ylös, koska se pakokaasut ei tykkää mennä tänne hukkaportille. Sitten toiseksi tämä on niin lähellä tätä venäkovan tiivistettä tämä täällä, että se tahtoo aina sulattaa tuo venäkovan tiiviste ja ruveta vuotamaan. Niin tämä ei oikein maailman paras ratkaisu ollut ja plus että tämä on täällä alla, niin tämä on tosi vittumainen päästä käsiksi tämä hukkaportti. Niin mä ajattelin, että jos mä tekisin sillä, että mä siirrän tämä hukkaportin lähden nyt tuohon turpoon, niin kuin Petri oli aikaisemmin, niin pääsee noista kaikista ongelmista eroon. Niin joustetaan tämä tästä kannasta irti ja siirretään tämä hukkaportin laipa tuohon turpoon. Ja mulla oli myös haaveessa tehdä tästä myös samanmittaisilla putkilla oleva pakosarja tästä näin, mutta mulla ei oikeasti ole enää aikaa sitä modata, niin jääkö semmoiseksi, että otetaan vaan tämä laippa tästä pois ja turvataan nuo reiät ja sillä selvä. Eikä perkele, onhan mulla vielä yksi juttu, eli mulla on tämmösiä kiinalaisia EGT-antureita kasaan, niin tässä näille porata reikä ja tehdä kierre, että saapi nämäkin vielä tuonne pakosarjaan paikalle, että nämä on tämmösiä halapis, mitä nämä kyypimaksu EGT-anturit, että jos mä nyt jonkun aikaa sillä pelaa ja näitä lukemaan, mulla on tänne oma valmiste EGT-boksi, että 8 anturia saisi tähän, toki mä nyt käytän 6-sylinterinen kone, mutta tää on tänne meikäläisen suunnittelema alusta loppuun oleva EGT-purkki. Tää tässä toimia tuon Speedunon kanssa sarjaväylällä ja sitten tässä on vielä kanväillä tuolle kaikille muille ekkuille, että pitäisi tuo Mega 3 kanssa ja Max Eku ja kaikkien muidenkin kanssa pelata. Että tää on mulla on tuolla GitHubissa kaikki piirrelytiedostot ja koodit sun muuta. Et jos joku haluaa tehdä tämmöisen itse, niin hyvin edullisesti saa tehtyä tämmöisen open source EGT-boksi, jos tuntuu tarvetta ja haluaa halvalla tehdä tämmöistä. Tämä ei oikeasti maksa hirveästi tämä boksi tehdä, että kaupalli taitaa maksaa jostakin 300 ylöspäin, niin tämä pystyy tekemään alle 3/3 siitä, niin jos löytyy mielenkiintoa, niin tämmöisenkin pystyy tekemään, että mulla on siellä tarjolla, mutta tosiaan joo, näillekin pitää tehdä paikat ja kierteet sinne, että toivottavasti mulla on tuon kokoinen kierre, mä en tiedä yhtään, varmaan tai joku 1.8 NPT tai jotakin semmoista, en tiedä, katsotaan, jos mulla on kierre tuolle noin. Tässä vähän pistää ilmaa kiertämään. Tämä näyttää. Hyvä tähän se näyttää. Tuohon muokattuun pakopessään ja pakosarjaan ruiskin sitten päällä tämmösen Marttiloksen Techline Titanium pinnotteen. Olisin halunnut Black Satinia, mutta Marttiloksen ei sitä sattunut olemaan hyllyssä tällä erää, niin
niin piti tuohon titaaniversiosta tyytyä ja pinnotteen kuivuttua ruuvasi sitten nuo anturit kiinni pakosarjaan ja pakosarjan kiinni kanteen vaan. Mutta siitä ei tosiaan mitään videota voinut ottaa, kun kamera meni rikki. Niin palataanpa tuohon koneen kassaukseen sitten tässä välissä. Moottorikannakkeena mulla on tämmöiset E34 M50 kumiset kumipuslat. Ne on ollut sillä, että tämä ohjuritappio on ollut tuossa siinä kiinnitysreiässä ja sitten tämä kiinnitysreikä tai kiinnityspultti on ollut sitten taas siinä ohjutorpireiässä, eli vähän niin kuin väärinpäin ollut nämä kumit. Ja nämä on sinänsä polto on, mutta nämä on tällaiset umpikumiset, nämä on aivan liian löysät tuohon moottorille, ainakin tuommoissa ahettua. Tuo moottori heiluu aivan vitusti tuolla konetilassa tämmöisellä kumisilla pussilla. Se on hakannut vähän joka puolelle itselle lisätilaa, vaikka on ollut toista senttiä rakoa, niin mä nyt hommasin tämmöiset Silver-projektin E36 tarkoitetut tukikumit. Nämä on muuten samanlainen offsetti noissa kierteissä, jos kääntää niin on jotenkin vääntynyt vituksi tämä pusli. Kumminkin tuonne offsetti noissa kierteissä tässä sun muuta, niin, tästä passaa tuonne paikalleen, mutta sitten tosiaan kun mä menen väärinpäin, että tuossa se ohjurireikä ja tuossa on kierre, niin se otti kiinni näköjään tämä tuonne apurunkoon, niin tätä ei mahtunut pistämään tuonne, mutta vähän tuosta veisteliä ja tuonne tulee spaceri ja muuta, niin enää mahtuisi paikalleen tuonne autoon nyt, että mutta näillä jos saisi se turha elämäisiä, mitä näillä kumipussilla tuo moottori tekee, niin pois. No niin, öljynpallu hommaa sitten, eli mulla oli tämmönen öljynpallu aikaisemmin, tässä on tämmösiä itse patentoituja hitsaatuja osia täällä, sitten tämmönen hydrauliikka jousto ja sitten on hydrauliikka läpivinti täällä päässä. Vaan tässä oli vähän sitä ongelmaa, että tämä ei kauaa kestänyt, tämä on vähän niin kuin joka välistä koko ajan vuotanut tämä öljynpallu ja mä en ole ihan varma tarkalleen, että mistä se tämä vehe vuotaa, vaan se tosiaan vuotaa ja sotkee öljyllä tuon auton pohjan ja melkein sitten tulleen, kun se pallasta pakoputkesta, niin tässä on pakko päästä eroon tästä öljynpalluista ja mä tosiaan hommasin tämmöisiä vähän jytympiäkin hydrauliikka-osia tähän hommaan, mutta on oikeasti niin jytyjä, että ei noita saa mahtumaan tuonne paikalleen tuohon vehkeeseen ja tämä koko taivu yhteisö muuta, niin tämä nyt jää ylimääräiseksi tämmönen ihme pätkä, minkä mä tein tästä näin, niin ei mistä vaan hommasin tämmösiä AN-liittimiä, nämä on muistaakseni Speedingiltä tilattu. Vittu mikä sivu, kun se on 3 eri kieltä ainakin sekaisin ja koitapa sitten ottaa selvää sieltä, että mikä on mitäkin, kun on englantia, ruottia ja suomia sekaisin siellä, mutta joka tapauksessa niin tilasin tämmösen sieltä 2 AN12 siinä nämä päät. Mä hitsasin tosiaan se AN12 palluun tonne Venakoppaan. Sitten ahtimeen mä tilasin Kiinassa tämmösen, mikähän tämä onkaan, tänne nippa. Tää oli paljon pitempi, mutta se oli jo liian pitkä, niin vetäisin keskeltä poikki ja hitsasin tuo lykkäisemmäksi. Niin näistä tekastapa tuo öljynpalluu tuohon vehkeeseen. Ja siellä lepää. Kun kone saatiin nostettua keulille, työnsin sitten auton nosturille ja puttasin paikalleen kytkimen ja vauhtipyörän. Näihin oikeastaan mitään muutosta tullut, koska ne on pelannut moitteettomasti ja mitään kulumaakaan ei näkynyt. Kytkimen jälkeen tuleekin sitten vaihdelaatikko, pakoputket ja muut tuonne auton alle, minkä jälkeen auto pystyi laskemaan alas ja pistämään imupuolen kamat paikalleen. Pakopuolen väsääminen jää vähän vielä kesken kaasun loppumisen vuoksi, eli koneen sai kasattua tälle mallille. Toivottavasti ensi kerralla saadaan tehtyä kaikki loppuun ja kokeiltua konetta käyntiin, mutta tämä jakso on nyt ainakin tässä.